Seuraavaksi sitten New Jerseyn kokoelma, ja täältä löytyy yhteensä 34 korttia, joista paskat mä mitään kommentoi tähän. Tai no, jotain yritetään. Ja tämä New Jerseyn kokoelma minulle sponsasi Atteenalla ykkönen, jolle maksoin tästä hyvästä 15 tonnia, koska kuuden paketin kokoelma. Ja tässä on nyt tämä New Jersey, joo, mutta mä tehdään tää vaikka ikuisin jälkikommentoinnin, kunhan mä nyt ekaks saan tän vaan nauhalle tästä. Ja kun mä sanoin, että mennään jälkikommentoinnilla, niin me todellakin mennään jälkikommentoinnilla. Mä puhun nyt päivämäärällä 14. joulukuuta, vaikka video on nauhoitettu 29. lokakuuta. Että näin. New Jerseyn kokoelma, mitä tuossa kuvissa näkyy, niin maksoi silloin 44 tonnia yhteensä. Pelaajat 37 tonnia ja joukkuetiedot loput. Mutta mä vähän laskeskelin tuossa, että ainakin joukkuetiedosta oli kolmas osa kadonnut hinnasta nyt tähän mennessä. Ja Schneiderin hinta oli pudonnut johonkin 9 tonnin paikkeille. Eli voitaisiin sanoa, että tämä kokoelma maksaisi nykyään semmoiset 30 tonnia. Aika lähelle. No niin, nyt ollaan täällä sitten avaamassa näitä paketteja. New Jerseyn kokoelma, 6 kultaista pakettia, ja tästä lähtee sitten ensimmäinen liikkeelle. Vladimir Sobotka! Tää tulee Tampan Change Team. Kenttäpela plus 9 laukuminen. Voisi alkaa vaan boostaa täysin, mutta en mä pika mieltä. Ei oo käyttöä. Tää vaan, mitä vaan. Lisää St. Louis pelaa Jaden Schwartz ja Franz Nielsen. Oho, 2 rareja. Ja kolikko bonus 2 tonnia, jes. Aika epic. Maalivahti plus 5 kaikki. No niin, seuraava Lindbackin boostiin menee. Ja sitten seuraava paketti tästä lähtee. Zdeno Chara. Niin kuin se laustaan oikeasti. Sitten lähtee avautumaan. Yes! No ei oikeastaan. Tuli semiin, mutta ok, mä myytän oman semini, paitsi että sen pelipaikan joukkueen vaihto maksaa yhtä paljon kuin se semin yhteydessä, mutta ihan sama myy se silti. Sieltä avautumaan. Ja sieltä tulee Dennis Seidenberg, Alexander Burrows. Yes, hyviä kokoelma pelaajia. En ole pettynyt. Kyllä aina näin, sieltä löytyy. Martin Havlat ja Ilja Brisgalov, jahas. Vietiin. Ei täältäkään tullut mitään, kun Mikael Backlund. 500 paks. Chris Borg! Ja siinä jälleen yksi kokoelma, tästä sitten jatketaan. Okei, olipas kusinen.